Minulta on joskus kysytty, että mikä voisi olla semmoinen hyvä valkoviini tai punaviini erilaisissa tilanteissa. Ja mä oon tämmöisen jouluvalkoviinin ja punaviinin valinnut monesta viinistä kelaamalla viinilehden ja Helsingin Sanomien artikkeleita läpi ja hakenut sinne mahdollisimman hyvän ja hintalaatusuhteeltaan hyvät viinit. Ja tässä on ensimmäisenä niin on Korvers Kauter R3 Riesling. Ja se on 12,98 maksava tyylikäs huippuviini, eli viiden tähden viini. Ja se on luonteikaksi merkitty vielä viinilehdessä ja sitten se on lisäksi löyty, eli asteikolla -2 + 2, niin se on +2, eli paras mahdollinen löytömerkinnällä merkitty. Ja sitä pitäisi olla kohtuullisesti saatavilla. Ja siinä on semmoinen, täällä viinilehdestä luen vielä, että se on nuorikas ja hedelmäinen tuoksu, on avoin ja rehevä ja niin edelleen. Sitten voitte lukea sieltä viinilehdestä lisää mutta ja miettiä, että pitääkö nämä mitenkään hyvin paikkansa. Tässä viinissä on myös lievää hunajaisuutta ja mehiläisvahaa. Mahtaako kukaan löytää tämmöisen? Ja kokonaisuus jättää lämmittävän, nielua lämmittävän ja pirtsakan sitruselemiä muistuttamaan puhdaspiirteisen jälkivaikutelman. Ja tämä on siis monikäyttöinen viini paistetuille ja grillatuille kalaruuille. Ja sitten vielä punaviini tähän. Mun ehdotus punaviiniksi on semmoinen kuin Toro de Pietra Gran Reserva Carignan. Ja se on maksaa 14,89 euroa ja sekin on tyylikäs ja viiden tähden huippuviini ja luonteikas ja myöskin löytö, eli +2. Ja se on, sitä on ruokasuosituksen sanottu, että se on upea ja monikäyttöinen viini huolella valmistetulle liharuuville ja Alkon juttujen mukaan se on myöskin kinkulle hyvä. Ja näin mäkin sen noteraan, en ole kinkun kanssa kokeillut muista, enkä tätä viiniä en ole juonutkaan. Ja siitä lyhyesti niin arviona, että muheva ja makean mausteinen tuoksu, joka on tumma sävytteinen ja muistuttaa jouluisia mausteita ja vaniljaa. Ja sitten siinä on vielä viimeisenä, että viinissä on pahteisia piirteitä, kuten savuisuutta ja tammikkoa. Tynnyri kypsytyksen sävyttämiä piirteitä ja jälkivaikutelma on tyylikkään monivivahteinen. Miettikää ja katsokaa, että toimisiko tämmöiset näin teillä. Ja mä ainakin meinaan kokeilla näitä ja toista mä oon kokeillutkin jo. Ja sitten olisin laittanut tähän portviinin vielä lisäksi, mutta ne on loppu aika lailla kaupoista tai alkoista. Mutta tämmöisiä jouluisia terveisiä ja pistäkää kanavaa tilaukseen ja peukuttakaa, jos tykkäsitte. Ja pistäkää kommenttia myöskin alle, että onko teillä jotain suosikkiviiniä ja millä perusteella, katsotteko etiketin perusteella vai arvotteko muuten vaan ja otatteko niin sanottuja kyykkyviinejä, jotka ovat siis siellä niin, että joutuu vähän kyykkyyn menemään, niin sieltä alimmalta hyllyltä. Mä sanoisin, että en ottaisi semmoista viiniä, joka on kahden tähden arvoiseksi arvioitu. Nämä ammattivihmiset on sen verran tiennyt, että 1- ja 2-tähtiset ovat surkeita viiniä. Vai käytätkö laatikkoviiniä kenties sitten, jos on isompi porukka liikkeellä? Kiitoksia ja palataan. Moi.